Helsingin kaupunginkirjasto avasi huhtikuun ensimmäisenä 2005 Helsingin keskustassa pääpostitalossa uuden toimipisteen, yhdistelmän musiikkia ja tietotekniikkaa sekä niihin liittyviä palveluita. Huhtikuussa 2010 vietetään kirjastokympin 5-vuotisjuhlaa. Ovista on virrannut huikea määrä asiakkaita ja vierailijaryhmiä. Kymppiä on palkittu ja se on ollut näkyvästi monessa mukana. Kymppi on saanut myös ennennäkemättömän paljon mediajulkisuutta. Kymppiä on ihailtu, mutta myös ihmetelty. Miten kaikki lähti liikkeelle? Mikä on muuttunut ja mitä kohti kirjastokymppi on menossa? Sen tietävät parhaiten tietenkin kymppiläiset. No, en mä tiedä, kun nuo ovet kun aukastiin silloin ekaa kertaa, silloin, että sieltä kun tulemaan porukkaa, niin ehkä se oli niin kuin se yllätys, että tämä oli niin kuin valmiiksi suosittu. Jengi tuli ihan hirveästi ja sitä on sitten riittänyt. No, ehkä se suuri yllätys oli se, että se avaamisen jälkeen, että tilanne oli täys kaos. Että ei ne, niin kuin näihin kävijämääriin me ei osattu varautua. Ja sitten just tämä, että kun meillä ei ollut sitä, me lähdettiin niin kuin vuodesta nolla. Meillä ei ollut mitään valmiiksi mietittyjä työtapoja. Meiltä puuttui kokonaan se historia. Että meidän piti kaikki luoda ihan siitä, että missä on nitojan paikka ja kuka istuu mihin kelloaikaan missä ja kuka tekee mitäkin. Kaikki henkilökunnan roolit, koko tämä, kaikki nämä työskentelytilat, työskentelytavat. No, varmaan ensimmäinen tunne oli ihan suuri innostus ja se johtui tietenkin pitkälti siitä, että Helsingissä syntyneenä, Helsingissä kasvaneena ymmärsin, että Helsingissä tuskin parempaa paikkaa voi, kun silloin kumminkin sit oli tiedossa, että tänne postitalolle tultaisiin, että Helsingissä ei parempaa paikkaa suunnilleen kirjastolle voi olla kuin näin keskustassa. Että kyllähän se oli siis ja olihan se ihan upeata niin kuin ajatella sitä, että me saadaan musiikkitoimintaa, kaupunkikirjaston musiikkitoiminta aivan ydinkeskustaan. Se oli hirveän nopea prosessi, että olisikohan siinä mennyt vain vuosi siitä, kun me kuultiin, että muutetaan, niin me oltiin jo vuoden päästä sitten niin kuin avattiin. Et tosi nopealla tahdilla jouduttiin tämä kaikki tekemään, että ei se mikään hirveän helppo prosessi ollut. Et ei ollut mitään valmiita malleja, että miten se tehdään ja miten toteutetaan tietyt asiat. Oli paljon uusia palveluita. Niin kyllä se aika semmoista työlästä ja raskasta varmaan kaikille, koko henkilökunnalle oli. Ja sitten oli kaksi eri niin kuin yksikköä yhdisty myös, että siinä tuli paljon semmoisia vaikeitakin asioita, mutta ihan kunniallahan me selvittiin sitä. Mulla ei ole oikeastaan ollut mitään hirveän suuria oletuksia. Mä en tiedä yhtään, mitä siitä tulee. Et se vaikutti kyllä ihan mielenkiintoiselta, mutta siinä on tiettyä semmoista kaoottisuutta sen takia, että muukaan ei varmaan tiennyt, mitä se tulee olemaan. Tämähän on muotoutunut tässä vuosien aikana oikeastaan selväksi, mitä kymppi on. Ja siinä saattoi olla hyvin erilaisia visioita silloin, että mitä siitä tehdään. Ja todennäköisesti tekeminen on opettanut. Ja kymppihän on tavallaan loppujen lopuksi aika perinteinenkin kirjasto tietyssä mielessä toimintatavoiltaan, mitä suunnitelmiin suhteuttaa. Joo, kyllähän se oli aikamoinen rutistus silloin aikana, että joku sitä viisasteli, että tämmöinen kaupungin dirika tai kun perustaa uusi yksikkö, että siinä menee keskimäärin 4 vuotta ja me saatiin tämä pystyyn 1,5. Eli kyllä siihen sitten aika paljon sai vääntää. Oikeastaan siis koko tämä entisen kirjakaapelin ja Pasilan musiikkiaseman yhdistämisen ajatus lähti Erkki Lounasvuorelta. Jo joskus silloin, se oli jo silloin, kun Pasilan musiikkiosasto oli muuttamassa Pasilan asemalle, tai kun kävi selväksi, että se ei enää mahdu sinne Pasilan pääkirjastoon, ja silloin jo vähän katseltiin sillä silmällä tyhjiä tiloja, katutossa olevia tiloja tässä keskustassa, että pantaisiko nämä 2 paikkaa yhteen, mutta sitten se päätyikin siihen, että Pasilan musiikkiosasto muutti Pasilan musa-asemalle ja ajatus sitten unohtui, kunnes posti siirsi valtaosan toiminnoistaan Ilmalaan ja oli ottanut yhteyttä Maijaan ja kysynyt, että olisiko Helsingin kaupunginkirjastolla mielenkiintoa. Joo, tosiaan, että siinähän oli sellaisia erikoispiirteitä, esimerkiksi
tämä koko postitalo, tai tämä siipi oli remontissa silloin, kun me lähdettiin tähän mukaan. Ja se antoi tietenkin haasteita sillä lailla, että täällä oli työmiehet töissä ja muutenkin, niin käytännössä suunniteltiin ja rakennettiin yhtä aikaa. Eli se oli tietenkin sitten siinä mielessä haastavaa, että se oli tehnyt joku päätöksen, että okei, tämä menee näin, ja sitten yhtäkkiä tulikin jotakin eteen, niin pahimmillaan siellä oli jo kaverit nakuttamassa seinää pystyyn tai muuta. Että se tietenkin toi siihen oman pikantin lisänsä tähän touhuun. Pasilan musiikkiasema oli todella niin kuin oikeasti vain pääkirjaston musiikkiosasto, joka oli fyysisesti siirtynyt siihen. Ja se toiminta oli hirveän niin kuin suunniteltua ja ihan kaikki asiat oli ihan viimeisen päälle mietitty. Ja täällä sitten toisaalta oli vähän semmoinen ajatus, että semmoinen vähän vallankumouksellinen, että esimerkiksi kaikki tekee kaikkea. Ja sitten kun käytännössä huomataan, että se ei ole ehkä mahdollista, niin sitten ruvetaan niin kuin palaa pikkusen lähemmäs sitä esimerkiksi mitä musiikkiasema oli. Näin kun sitten kun ne ovet lopulta avattiin, niin sitä ehkä sellainen vähän naivistisestikin luuli hetkeksi, että no niin, tämä on nyt valmis ja tämä on tässä. Mutta siltä se arki sitten paukkasi aika äkkiä päälle kuitenkin. Elikkä niin, ehkä se oli niin kuin sellainen järkyttävintä, että mikä se työn määrä sitten alkoi siitä sitten vasta, kun oltiin ovet saatu auki. Että tavallaan mitä oli paperilla mietitty, että nämä asiat menee niin kuin näin, niin ei näin aina ihan niin mene. Eli se käytännössä ja muissa aika paljon oli sitten hiomista. Kyllä sitä nyt tällä jälkeenpäin ajatellen, niin aika semmoinen tuli, mitä me ehkä luultiin haluavamme, vaikka me pystyisimme vielä sillä niin kuin pukemaan kuviksi ja sanoiksi. Et tila oli täysin uusi. Ollaan ihan keskustassa. Ei mulla ollut semmoista niin kuin ihan valmista mielikuvaa missään vaiheessa. Mutta kyllä mä nyt luulisin, että ne palvelut ja ne ajatukset ja ideat, mitä silloin alussa niin mietittiin, niin ne toteutui aika hyvin. Ja kyllä mä luulen, että tästä tuli aika sen näköinen paikka, kun me haluttiinkin. Et sen luominen sitten, että tästä tuli kirjasto 10, niin eihän se tapahtunut silloin, jos tämä nyt aukkaisi 1.4.2005, niin eihän se siis sinänsä siis, että ei tämä ollut valmis kirjastokymppi silloin, mutta että täällä oli mahdollisuudet lähteä kehittymään kirjastokympiksi. Niin kuin oman työn kannalta niin suurin muutos on ollut se, että nyt on semmoinen niin kuin tietynlainen kaos, jonka se kun me aukasti aika vähän keskeräisenä tämä paikka, että kaikki ei ollut ihan vimpan päälle viimeisteltyä. Et siinä se oli semmoisen niin kuin kaaukseen tuli se kauhea väkimäärä ja sitä kaaosta kesti pari vuotta varmaan. Ja sitten sen kaaoksen selättäminen, että nyt tämä on niinku rauhoittunut, tämä on asettunut, tästä on tullut niinku valmis kirjasto. Et se on niinku semmoinen ihan tosi selkeä ero. No, tärkein muutos on se, että meistä on tullut kymppi. Meistä on tullut kymppiläisiä. Me ei ole enää ex-musalaisia, ex-kaapelilaisia, me ei ole ex-kalliolaisia, ex-isisläisiä, ex-haaglaisia. Tänähän tuli töihin ympäri Helsingin kirjastoja ihmisiä. Mä laskin silloin, olikohan 6-7 eri kirjastosta. Eli nyt me ollaan kaikki ihan sillain kymppiläisiä, että meillä on syntynyt oma identiteetti. Esimerkiksi jos ajatellaan meidän tapahtumatarjontaa, niin sehän on paljon laajempi tietysti kuin silloin alussa. Alkuun piti kaikki tuttavat ja kaikki niin kuin soittaa läpi, että onko sulla mitään juttua, tuutko tekemään tänne, että onko sulla näyttely niin kuin sillain päin, että me otettiin yhteyttä. Mutta että nykyisin meihin otetaan, meihin päin, että voidaanko me tulla teille. 80% meidän viime vuoden tapahtumista oli meidän asiakkaiden organisoimia ja yhteistyökumppaneiden organisoimia. Mutta tietenkin olisihan se, niin kun, että sitä resurssia olisi enemmän. Siitähän se on aina kiinni, että olisi rahaa enemmän. Mutta että kyllä se on yksi näistä niin kun ilonaiheista täällä, että täällä on vähän tehty sillä punk-hengellä tätä hommaa, että ei jäädä miettimään sitä, että no jos ei ole sitä rahaa, että no ei voi sitten mitään tehdä. Sitten on kuitenkin vaan tehty. Kyllä kieltämättä tulee mieleen tämä Love-radion. Joo, Love-radio. Love-radio. Se varmaan se Love-radio oli ehkä, tai itselle se on ollut tähän mennessä suurin. Kaikki tuli liveenä, se oli hieno juttu. Ja meidän henkilökunnan tilat siivouskomeroa myöten niin oli radiotoimittajia täynnä ja koneita ja hulinaa niin kuin monta viikkoa. Täysin ainutlaatuinen homma, mikä tuo Loverus oli, niin oli hieno saada liittää nimensä siihen edes hyvin pienellä brändillä hetkeksi. No, yksi jännittävä asia on toi musiikkiaineisto.
mitä se 5 vuoden kuluttua on, miten paljon noita CD:itä vielä lainataan. Jos asiakkaat kiinnostuvat entistä enemmän esimerkiksi käyttämään verkkomusiikkia, niin kyllä sitten meidän täytyy silloin tehdä omat johtopäätökset. Eletään jonkinlaista murrosvaihetta, että kukaan ei tiedä, mitä 10 vuoden päästä on musiikkikirjasta työ. Ja sen kanssa me nyt tässä pohdiskellaan ja mietiskellään, mitä se tulee olemaan. Ja tosiaan kukaan ei sitä ihan täysin tiedä, niin okei, se on iso haaste. Yritetään jotenkin varautua erilaisiin vaihtoehtoihin, mutta ne on aika auki vielä. Suurimmat ongelmat tai uhkat tai mahdollisuudet on nimenomaan tuon digitaalisen levityksen kautta. Mehän tosiaan ollaan musiikkikirjasto nimellä jo. Vielä se ei ole näkynyt yllättäen kovin pahasti, mutta jossain vaiheessa meillä tulee tuo lainaus romahtaa ja sitten ylipäätään tulevaisuuden kannalta tässä pitäisi tehdä kovasti töitä lainsäädännön tai tämmöisten asioiden kanssa, että myöskin tuossa tulevassa digijakelumaailmassa kirjasto pystyisi esiintyä niin kuin ennenkin, eli olemaan tällainen yhteiskunnan subventoima aikalaiskulttuuripalvelu.